Keho toimii kuin mielen näyttämönä, jossa tunnetilat ja ajatukset ovat pääosassa. Lapsuudessa koetuilla traumaattisilla kokemuksilla, kuten vanhemman liiallisella alkoholin käytöllä, voi olla kauaskantoisia vaikutuksia sekä mieleen että kehoon. Lapsuuden traumaattiset kokemukset voivat synnyttää kehoon pysyvän stressitilan, niin kutsuttua toksista stressiä, joka voi näkyä jo varhain tai vasta myöhemmällä iällä. Ajatellaan lapsuudessa koettujen haitallisten kokemusten aiheuttamaa toksista stressiä punaisena lankana. Stressi on kehon hätätila, joka heijastuu myös mieleen, sillä keho ja mieli ovat tiiviissä vuorovaikutuksessa. Pitkäkestoisena stressi voi aiheuttaa sekä fyysisiä että psyykkisiä oireita ja heijastua esimerkiksi arkirytmiin, mielialoihin ja yleiseen terveydentilaan. Kehon näyttämöllä on ikään kuin spottivalot, jotka kertovat, mitä kehomme haluaa meille viestiä. Keho voi ilmentää stressiä monin tavoin, esimerkiksi sydämen nopeutuneena sykkeenä ja jatkuvana ahdistuksen tunteena. Stressin lievittämisessä on tärkeää kehon viestien tunnistaminen, eli kiristävän punaisen langan huomaaminen. Itsestä huolehtiminen esimerkiksi itselle sopivalla ravinnolla, liikunnalla ja levolla tukee hyvinvointia, mutta yksin voi olla vaikea purkaa solmuja ja vapautua taakasta. Toipumiseen apua voi saada esimerkiksi ammattiavusta, vertaistuesta ja itsemyötätunnosta. Muutosten aikaansaaminen vaatii rohkeutta muuttaa ajatusmalleja ja löytää uusia tapoja käsitellä stressiä ja painetta. Näiden avulla ajan myötä stressi voi hellittää otettaan ja jaksamiselle ja voimavaroille vapautuu tilaa.